päätä. Joka Levalassa, hauen leukaluussa, Väinä Mörden teki sen kuuluisan kanteleen. Ja nyt avataan virallisesti tämä Haukiviikko. Ja tänne lavalle pyytäisin Veikko Niemelää Kemijärven kehityksestä. Tervetuloa! Niin, hyvät ystävät ja kylämiehet, minkä vuoksi juuri Kemijärvellä järjestetään toisen kerran Haukiviikko, joka on lukenut Kemijärven historiaa tuonne vähän kauemmas 1600-1700-ajoille 1800-luvulle, niin Kemijärvi taisi olla Pohjois-Euroopan kuuluisimpia haukivesiä. Kemijärven historiakirja kertoo, että Kemijärvellä rakennettiin parisen kymmentä merikulkusta venettä talven aikana ja keväällä ne pyydettiin haukia täyteen ja laskettiin tulvaveden aikana Kemiin ja sieltä sitten Ruotsin hoviin ja tuonne lähiin Tallinnaan ja näihin Baltian maihin vietiin runsaasti Kemijärvestä kapahaukia. Mutta kyllä täällä näyttäisi olevan yksi haltija täällä. Ahti Vedenhaltija on tullut tänne paikalle. Annetaan hänelle aplodit. Aivan loistavaa, että Ahti Vedenhaltija on ilmestynyt tänne tänään juuri Haukiviikolla. Onko se totta, että Väinämöinen teki sen kanteleen siitä nimenomaan sitä hauen leukaluusta? Kyllä tarina on tosi ja se teki minun nimikko hauista, josta mä olen Kalevalassa Väinämöiselle ikuisesti vihainen. Olet Väinämöiselle ikuisesti vihainen siitä, eli voisitteko hieman tarkentaa, että missä tästä on nyt kysymys? Kysymys oli suuresta hauesta, jota mä ihailin ja yritin säästää kalastajilta. 10 000 vuotta sitä on pyydetty, mutta se meni johonkin muuhun, eli kanteleen leukaluuksi. Mutta on siellä isojakin kaloja tänä päivänä. Ja nyt ollaan saatu pari koiraa, eli tämmöinen miniryhmä tänne nyt esittämään vähän, että mitä me opetetaan ja mitä koirat oppii. Ja tämä on sellainen laji, jossa myös kilpailla. Eli ensimmäisenä lähti Pontus on jo vauhkona tuolla, että nyt se runa menee minun mukaan. Tänne, hyvä. Katsotaan, onnistuuko tämä homma. No onnistuu. Onko tämä niinku ihan vuorenvarma juttu? Ei mikään ole vuorenvarma. Niin kuin minä sanoin, että niin. Koirat ei ole robotteja. No niin, katsotaan, miten onnistuu. Oi oi, sieltähän se kääntyy. Annetaan aplodeita Pontukselle. Mahtavaa. Ja ajattele, mihin koskeen sä joutuisit, jos ei koira osaisi hakea. Jos ei sulla ole nairoja. Niin. Ja toiset pääsivät avustamaan sitä rannalla. Tekeekö Luna nyt samaa? Luna tekee samaa, mutta ottakaa nyt huomioon sitten, että Luna on harjoitellut vasta muutaman kerran. Mutta annetaan Lunakin tekee. Me saadaan tänään tästä sellainen hyvä harjoitus. Meillä on nimittäin vesikalastuskokeet
ensimmäiset Lapin läänissä. Ei siis Lapin läänissä, vaan meillä. Tätähän ei harrasteta kovin monessa paikassa. Lapissa ainoastaan Kemissä ja meillä. Ja meillä on historiallinen tapahtuma, kun meillä on ensimmäiset vesipelastuskokeet. Köyhtä. Se on tärkeää. Joo, Pontus on intoa täynnä, että mitä varten nuo verkkää täällä syntyy. Vastataan nyt! Anna aloittaa ja vielä. Katsotaan, ottaako köyden sitten. Pyrkikö veneeseen? Haluais veneeseen vai mites veneeseen? Ja tänne! Ottaa köyden! Tuopi veneen! Tuopi! Hieno koira! Käsi hieno! Hyvä! Hyvä maa! Se vei haitturille! Sinne on vehenki matkalla! Se on se vehenki matkalla! Että mihin suuntaan se kallistaa. Ja sitten nehän on mahdottoman teräviä, sit, kun ne on vielä tuota, kova terästä. Ja nehän kestää, jos pudottaa vaikka lattia, niin se melkein helähtää se veitti rikki. Ja sitten muovilaurat on niille japanilaisille veitsille ihan tuho. Ne tylsyttää veistä tosi äkkiä. Samalla se tylsyttää ihan tämmöistäkin veistä. Että puulauta olisi kaikista paras. Ihan ehdottomasti paras. Ja siitä sitä vähän käyttää, että se on epähygieninen, mutta kyllä ne vaan näin väittää, että se on hygienisempi kuin muovilauta, että se niin kuin elää se puu ja se turpoo ne viilot yhteen ja se ei anna tilaa niin kuin sille bakteerille. Tässä kyllä viilto, niin se jää se reikä sinne ja on röpelö heti siinä. Että kyllä puu on aina puuta.